aivan niin kuin valtavan kusinen tilanne yhdessä aiemmassa työpaikassa, mikä oli jättänyt siis ison haavan, joka lähti nimenomaan sitten tässä uudessa työpaikassa niin kuin oireilemaan. Nyt mun täytyy tunnustaa sulle jotain. Mä pitkään ajattelin, että mä haluaisin jutella sun kanssa kuolemasta, mutta tänään me ollaan kuitenkin ihmissuhteiden äärellä. Ja jos mun pitäisi kertoa, että kuka sä oot yhdellä sanalla, niin mä sanoisin, että sä oot ihmissuhdealkemisti. Mutta niille, ketkä ei tunne sua, niin tää ei välttämättä sano sillä lailla sitä kaikkea, että kuka sä oot ja mitä sä teet ja miksi me puhutaan tänään ylipäätänsä sun kanssa ihmissuhteista. Niin niille, ketkä ei vielä tunne sua, niin kuka sä oot ja miksi me puhutaan sun kanssa just tänään ihmissuhteistyöpaikalla? Siis nyt mä täytyy ottaa hetki tälle ihmissuhde alkemistelle, joka kuulosti aivan ihanalta. Mua huvitti tuossa Ylellä tituleerattiin podcastissa ihmissuhdeguruksi, ja mä olin vähän silleen, että okei, mom I made it, että vau, tämmöistä käytetään Ylellä verorahoilla, tämmöistä termiä, mutta alkemisti kuulosti hirveän paljon kivemmalta. Mä monesti puhun itse semmosesta, mä käytän niin kuin anatomia-termiä monesti, että semmoinen niin kuin läpileikkaus, anatomia jostain vaikka konfliktista tai muusta, musta on kiva. Se alkemisti, niin siinä oli kivasti tämmöistä niin kuin magiaa mukana. Ja tossa, toi täytyy sanoa, kun sä sanoit siitä, että anatomia, niin kyllä se mulle kuulostaa, että mennään niin kuin sinne, että otetaan niitä kerroksia pois ja katsotaan, mitä sieltä löytyy. Ja jostain syystä toi alkemisti tuli mulle sen takia, kun se ei ole vaan se, että me tiedetään vaan, että mitä me tehdään sen jälkeen. Joo, nimenomaan. Siis jos mä lähden tälleen oikein pehmeästi liikkeelle, niin mä oon ollut aina hirmuisen kiinnostunut ihmissuhteista. Mä oon ollut just se lapsi, joka on leikeissä käynyt läpi erilaisia ihmissuhdetilanteita. Barbeilla on eroja, yhteishuoltajuuksia ja suhteita eksän kanssa. Rakennetaan uudelleen eron jälkeen ja erittäin monimutkaisia, nyt kun ajattelee, niin tosi monimutkaisia, tosi semmoisia niin kuin mielekkäitä ihmissuhdeskenaarioita, mitä on niin kuin leikkien kautta jo käynyt läpi. Että se on, musta tuntuu, että, niin kuin, että olen ollut alkemisti syntymästäni asti, tosi orientoitunut tähän. Mä oon ollut hirveän kiinnostunut myös niin kuin rakkaudesta, parisuhteista ja kuljetan semmoiseen hetkeen, kun mä oon ollut 17-vuotias. Ja mä oon istunut mun silloisen poikaystävän kanssa meillä sohvalla. Ihan yhtäkkiä mun laskeutui semmoinen välähdyksen lailla, jotain semmoista, mitä mä nyt sanoisin, että oli joku ennalta tietäminen. Yhtään aiheeseen liittymättä, että se olisi ollut mitenkään keskustelussa siinä hetkessä, niin mä vaan niin kuin katoin häntä silmiin ja olin silleen, että mä haluan pariterapeutista. Oho. Sitten hän meni paniikkiin. Aika tiukka. 17. Joo. 17. Hän meni paniikkiin. Hän oli silleen, en halua, että puolisoni on pariterapeuttia. Mä olin silleen, ok. Ja jätin unelman varmuuden vuoksi. Eikä se ollut edes unelma, se oli vain joku tieto. Mä olin silleen, että selvä, siis tämä on uhkaavaa miehille, niin parempi sitten, että ei. Niin just. Kauan siitä meni ennen kuin sä palasit sitten unelman äärelle? Tai tiedon äärelle. Kauan siinä meni? Siinä meni yli 10 vuotta. Koska silloin, kun mä aloitin, tästä tulee nyt tämmöistä mun niin kuin ammattihistoriikkia samalla, tuolta se on alkanut. Sitten mä aloitin 28-vuotiaana, eli todella nuorena psykoterapiakoulutuksessa opiskelemaan yksilöpsykoterapiaa. Ja meillä kuitenkin kuului siihen meidän suuntaukseen se, että me tehdään pari- ja perheterapiaa 40 tuntia asiakastyötä, mikä oli silleen, tuntui hirvittävän isolta määrältä ihmiselle, joka oli vakaasti päättänyt siinä kohtaa, että pariterapiaan en tule koskemaan tikullakaan muuta kuin nämä ihanat pakolliset. Ja
kun oli tämä välähdyksenomainen fiilis silloin 17-vuotiaana, niin oli asioita tapahtunut ja tämä oli niin kuin muuttunut hyvin voimakkaasti. Mä olin ihan sellainen, että okei, teen vaan pakollisen. Ja kun mulla oli ensimmäiset harjoitusterapia-asiakkaat ollut pariskunta, ekan opiskeluvuoden muutaman kuukauden sisällä, että olin niin kuin silleen vielä tosi tuore tällä kentällä muutenkin, vasta aloittelemassa. Ja mä olin silleen, että tämä on niin mun laji. Tämä on niin mun laji. Eli söin kesähattuni siinä kohtaa ihan totaalisesti ja palasin tämän 17-vuotiaan äärelle. Semmoinen aasinsilta, että mä huomaan tässä niin kuin omassa terapiatyössä, mä huomaan itteni kanssa sen, että voi hyvänen aika, että se sisäinen lapsi ja teini meissä on viisas. Että se blueprint, minkä kanssa me jotenkin tähän maailmaan tullaan ja mikä on meille ominaista ja mistä me ollaan kiinnostuneita, niin toki maailma voi jotenkin sitä silleen sumentaa tai joskus musertaakin. Kuinka paljon meillä on semmoista jotain ihmeellistä orientaatioa ja semmoista omaa sisäistä alkemiaa niin kuin mennä kohti jotain ihan randomia, niin kuin pariterapia. Ja se oli ihana, kun mä sain palata silloin vähän vajaa 30-vuotiaana sit sen äärelle, että hei, tää taitaakin olla mun juttu. Ja kävi ilmi, että näin tosiaan on. Ja mä oon tosiaan siis yksilöterapeutti, ihan pohjakoulutukselta, niin vuorovaikutus, ihmissuhdeasiantuntija. Mä oon siis Tampereen yliopistossa opiskellut puheviestintää ja psykologiaa silloin parikymppisenä. Ja ajattelin silloin kovasti, että lähden ihan tämmöisellä niin kuin organisaatiopsykologian polulle, lähden niin kuin kouluttajatielle, kuten lähdinkin, mutta sitten terapeutti mussa oli vahva ja lähti sitten myöhemmin näitä asioita opiskelemaan ja sillä tiellä vahvasti on edelleen. Että sanotaanko näin, että 80% minusta on työelämässä sitä terapeuttia. Sitä mä teen ihan leipätyökseni sekä yksilöiden että ihmissuhdeasioiden ääreen. Eli nyt kun me palataan tänne niin kuin ihmissuhteisiin työpaikalla ja konflikteihin ja odotuksiin ja tietyllä tavalla, että mitä me puhutaan ja mitä me sanotaan ja sitten mitä viestiä esimerkiksi meidän keho tai tunteet meille kertoo, niin tämähän on palaamista sulle sinne niin kuin en paluu juurille, mutta taas niin kuin paluu johonkin, mikä on sulle jo kovin tuttua. Joo. On se siinä mielessä paluuta juurille. Ja ehkä se niin kuin ne juuret piti löytää sieltä ylipäätänsä ihmissuhteista. Että se, että ihmissuhteessa pelaa tietyt lainalaisuudet aina, riippumatta siitä, että mikä se konteksti sille ihmissuhteelle on. Että totta kai niin kuin pintapuolisesti on todella erinäköistä yleensä, että onko ihminen ihmissuhteessa parisuhteessa vai onko se niin kuin tämmöinen työelämän kollegasuhde. Siinä on tiettyjä eroavaisuuksia. Siinä on monesti sävyjä, ei aina, joskus nämä voi sekoittua erittäin onnistuneestikin, mutta lähtökohtaisesti useimmilla meistä. Mutta hermostotasolla, meidän virityksen tasolla jotenkin se, että ihan niin kuin, mitä lajit tyypillisesti meihin on koodattu tapahtumaan ihmissuhteessa ollessa, tapahtumaan yhteydessä tai yhteydettömyydessä itse asiassa. Just näin. Eritoten. Niin ne pätee ihan kaiken näköisissä ihmissuhteissa ja se on mulle tänä päivänä ihan hirvittävän mielenkiintoista. Ja toi on ihana, että sä sanoit tuosta, että ne samat lainalaisuudet pätee, kun mulla on ollut itsellä semmoinen kokemus, että iso osa mun omasta niin kuin ammatillisesta, ennen kuin mä lähdin yrittäjäksi. Ja en mä sano, että sitten ne tietyt tuntemukset tai tietyt semmoiset syvään koodatut käyttäytymismallit tai tavat katsoa maailmaa olisi jotenkin poistunut yhtäkkiä silloin. Mutta mä huomasin, että sitä, nyt kun katsoo taaksepäin, että sitä omaa ammatillista kenttää, että on ollut paljon semmoisia niin kuin oloja siitä, että ikään kuin joku pidättelisi mua tai joku estää mua pääsemästä parhaimpaani. Mä oon pelännyt potkuja koko ikäni. Siis potkuja.
mistä liian tämäkin tulee. No me voidaan palata sitten siihen, että mistä kaikesta näitä voi tulla. Ja sitten samalla musta tuntuu, että keskustellaan siitä, että kuinka pitäisi laittaa empatia pois päältä tai etäännytä itsesi, niin et polta itseäsi loppuun. Ja ikään kuin tunteet menis pois päältä työpaikalla. Ja sitten kun mä mietin tätä omaa kokemusta ja tätä, mikä mulle nousee julkisessa keskustelussa, ja mä mietin, että onko mä saanut vain jonkun väärän memon, että mä oon ollut joko niin kuin liian herkkä tai sitten mulla on ollut jotain odotuksia tai oletuksia työelämästä, että päteekö siellä työpaikalla kuitenkin ne samat lainalaisuudet ja mitkä ne lainalaisuudet on? Mitä ihmissuhteisiin työpaikalla tulee. Ja tässä myöskin konfliktiin ja haastaviin tunteisiin, koska ihmissuhteita on kiva miettiä joo, mutta sitten yleensä se, mikä nostattaa ne niin kuin, tänne niin kuin, aika top-prioriteettiin, on mulle ollut aina se, että siinä vaiheessa, kun ne alkaa herättää tosi haastavia tunteita. Joo, ehdottomasti hyvin sanottu. Ai vitsi, kun tulee heti, mä huomaan terapeutti mussan heti silleen, että no, että okei, tämä potkujen saamisen pelko, että mikäs tämän tarina on, ja ootko sä joskus saanut potkut, tai onko se uhka ollut ihan todellinen. Tämä on ihana, kun tässä aktivoituu tämä terapeutti. Mä palautan itseni tähän taas, niin kuin tämä on podcast ja näin. Ehkä kuulijatkin haluaa kuulla tästä enemmän. Mä luulen, että toi on ihan tosi yleinen. Siis joku niin kuin, virheen tekemisen pelko. Paljastuminen, että mä en olekaan hyvä. Joku semmoinen, mä mietin niin kuin ihan itteni kautta, että pahinta olisi se, että mä luulisin olevani hyvä, että kaikki on hyvin. Ja sitten yhtäkkiä jostain tulisikin mulle sähköposti, että hei, sä et olekaan yhtään hyvä. Se olisi kaikista hirveintä. Että turvallisempaa olla valmiiksi vaikka tietoinen siitä, että vähän niin kuin vähätellä itseänsä tai pienentää itseänsä, olla varpaillaan, ettei ainakaan tule yllätetyksi siitä. Että niin nyt varsinkaan mitään sellaista niin kuin valheellista toivoa siitä, että kaikki onkin hyvin tai että kaikki voisi mennä paremmin kuin mitä mä oon ajatellut. Että jos mä oon valmiiksi vähän pettynyt ja varaudun siihen niin kuin mulle pahimpaan, niin eipä hän pääse yllättää. Just näin. Ja se, että joku tommonen kauhea juttu takavasemmalta yllättää, niin sehän nyt on niin koodattu meihin. Se huoli siitä, pelko siitä. Ja mä ajattelen jotenkin se semmoinen niin kuin ennalta pelkääminen, ennalta huolissaan oleminen on semmoista mukamas hyvää varautumista. Kuitenkin sit, jos ajattelee, että meillä olisi joku emotionaalinen oura sormessa, joka mittaisi sitä, että kuinka paljon se kuormittaa, kuinka paljon se vie meiltä itse asiassa kapasiteettia, kuinka paljon se leikkaa meidän luovuutta, meidän yleistä psykologista turvallisuutta, saada niitä hyviä asioita aikaiseksi. Kuinka paljon se jotakin niin kuin pienentää meitä, niin vitsi, olisi varmaan hurjaa dataa. Ja nyt mä en halua olla hirveän binäärinen ja mustavalkoinen, mutta musta tuntuu, että tämä on isosti työelämässä nimenomaan naisten haaste. Koska erilaiset huijarisyndroomat ja tämän tyyppiset pelot tuntuu olevan kuitenkin aika sukupuolittuneita. Toi on tosi, siis just toi, että mä oon ystävien kanssa keskustellut siitä, että minkä takia tietyn tyyppisillä ihmisillä tuntuu tulevan, niin kuin, että sä näet aivan uskomattomia tekijöitä, ja monesti nämä tuntuu mulle kanssa olevan naisia, että siellä on sellaista osaamista, sellaista ammattitaitoa, ja ne niin kuin tekee aivan upeita juttuja, ja silti siellä on huijarisyndroomaa. Sitten tähän mä haluaisin myös tuoda näyttämisen halun. Et kun onhan se myös sellainen, että se pelko siitä, että mut saadaan kiinni jostain, että mä en olekaan tarpeeksi, versus se, että mä aktiivisesti teen, että mä näytän sulle. Minä näytän sulle. Niin eihän nämä kummatkaan, jos me mietitään hermoston näkökulmasta, niin eihän nämä kummatkaan ole sit sellaista niin kuin syvässä luottamuksessa itsensä kanssa linjassa suoraan seisovaa energiaa. Vaan kyllähän tässä on koko ajan niin kuin joko taisteluvalmiutta tai sitten se, että nyt tapahtuu kohta, nyt niin kuin taivaalta sataa paskaa, valmistaudutaan. Jep, siis todellakin. Ja sitten semmoinen, mietin ihan sellainen, että miten me lähdetään kompensoimaan huolta, pelkoa, epävarmuutta. Että
nyt minä ainakin näytän maailmalle ja kaikelle, että olen niin hyvä työssäni ja olen niin pätevä, teen mielellään nämä ylityöt ja hakea sitä kautta sitä jotenkin oikeutusta, saada olla, saanhan pitää tämän paikkani. Ja mä ajattelin, että semmoinen yleinen lainalaisuus, mikä myös tulee niin isosti näkyville työelämässä ja varmasti niissä työelämän konflikteissa, semmoinen meidän syvä kaipuu tulla nähdyksi ja kuulluksi. Ja sitten jos meille tulee kokemus siitä, että näin ei tapahdu, kuinka ahdistavaa, kuinka turhauttavaa se on, ja miten ne konfliktit monesti kumpuaa just siitä, että toi ei hitto näe mua, toi ei jotenkin kuule mua. Ja taas se semmoinen vedän yhtäläisyysmerkit intiimeihin ihmissuhteisiin ja parisuhteeseen, että mistä ne konfliktit monesti kumpuaa. Osattiin me tunnistaa ja sanottaa se, että hei, tämä on että nyt mun nähdyksi, kuulluksi, ymmärretyksi tulemisen kaipuu ei täyty. Toi on tosi, jos mä mietin sitä, että mä olisin itse mennyt esimiehelle. Siis sanotaanko näin, että työ on ollut mulla herättäjä. Se duuni on ollut siis sellainen, että se on kyllä herättänyt siihen tiettyisiin haastaviin tunteisiin, hyvin järjettömiltä tuntuviin käyttäytymismalleihin ja myöskin sellaisiin reaktioihin itsessä, mihin ei löytynyt, siis ei yliopistolta tullut, mä oon itse siis, mulla on ollut pääaineena johtaminen ja organisaatiot, ja mä oon ekonomia, mä oon sosiologi, taas sitten tuolta alemmalta koulutukselta, niin ei tullut johtamisopinnoissa tunteista. Sellaista tunteista ja ihmissuhteista ei tullut sellaista, että tässä on tämä starteripaketti, sinussa kumpuaa näitä, tässä on tällaiset peruslainalaisuudet, ja musta tuntuu, että mä olisin itse kaivannut sitä. Mä olisin itse kaivannut sitä sen sijaan, että mä olisin kirjoittanut kaiken. Mulla on semmoinen pieni musta kirja, mihin mä oon sitten journaalin lailla kirjoittanut siis haastavista tapahtumista työpaikalla. Että jos sulla on ollut barbit ja niillä on ollut mielenkiintoisia, ehkä kompleksisiakin ihmissuhdekuvioita, niin mulla työ on ollut aina semmoinen, että se kaikki, mitä ilmentyy työn saralla, mikä liittyy rahaan, niin ne on ollut hyvin haastavia. Ja joku viisas kerran sanoi, että every research is me search. Niin mistä sitten puhuisinkaan muusta kuin sitten yrittäjyydestä ja rahasta ja haastavista tunteista ja niistä, että mitä ihmiset meissä herättää. Koska jos mä olisin mennyt silloin, kun itsellä oli todella tiivistä ja tuntui todella kuormittavalta töissä ja aloin oireileen sitä mismatchia, mikä tulee siitä omista tarpeista ja mitä ajatteli muiden odotusten olevan, niin se mun oireilu ei todellakaan ollut semmoinen, että hei, että mulla on semmoinen olo, että minä en ole tullut nähdyksi. Ei, minähän huusin. Minä raivosin, itkin, cold shoulder, semmoista hyvin passiivis-aggressiivista. Niin miten me voidaan edes lähteä tällaisten asioiden kanssa liikenteeseen, kun kenen edes on nämä asiat kantaa? Niin, totta. Tulee heti semmoinen ajatus siitä jotenkin, että ei voi pointata jotain yksittäisiä ihmisiä, ei voi pointata edes yksilöä, ei voi pointata jotain hyvää HR:ää, ei hyvää johtajaa, vaan se, että mikä sen yhteisön energia, dynamiikka, turvallisuus on myös siihen, että hei, me ollaan ihmisiä, meillä on myös tämä tunneaspekti tässä olemassa, miten me, tämä on kauhean kliseinen, tämmöistä ehkä nykypäivän kieltä, mutta se, miten me johdetaan, miten me navigoidaan tunteita työpaikalla. Ihana sana. Mä käytän navigointia ihan tosi paljon. Musta tuntuu, että jos siis mun asiakkaalta kysyisi, niin se on silleen, että joka sessiossa Mippi puhuu jostain navigoimisesta. Mutta mä rakastan sellaisia vene- ja laivavertauksia jotenkin ja merenkulkua ja muuta.
ja semmoista, että nyt niin kuin surffataan tällä aallolla ja nyt niin kuin navigoidaan. Ja mä ajattelin, että navigoimisessa on semmoista, että meillä on niin kuin joku käsitys, miten tätä ehkä kannattaa tehdä, mutta siellä on jotain luonnonvoimia kuitenkin, jotka vaikuttavat. Siksi mä tykkään siitä, koska se, että tämä ihana yksi lempilausahdus, mitä vihaan samalla eniten, niin kuin relax, you're not in control, niin on jotenkin tässäkin niin totta, että tunteet ja niin kuin dynamiikat ihmisten välillä, niin me voidaan, niin kuin mä voin käyttää 13 vuotta niiden opiskelemiseen, ja mä oon silti silleen, niin kuin, että mitä ihmettä nämä on, että nämä on niin kuin loputtoman monimutkaisia ja aivan käsittämättömiä, mutta täällä on tämmöinen 10%, jota pystyy jollain lailla sitten navigoimaan. Koska tässä on jotain kuitenkin sitä poikkileikkausta anatomiaa, tässä on jotain lainalaisuuksia, joita ymmärtämällä me ollaan pikkusen viisaampia merenkävijöitä. Tämä on jotenkin se, että työpaikoilla, miten tätä ottaa huomioon, jotta siellä sitten voi olla se turva, että jos mä itken siellä pöytäni äärellä silleen, että nyt on ihan pirun rankka päivä, ja nyt mun kehoni purkaa sen pois tällä lailla, kaikki on ihan hyvin, mutta tämä pitää nyt tapahtua tässä. Niin miten siihen suhtaudutaan? Ja mitä sen jälkeen tapahtuu? Koska kyllä tietyllä tavalla, jos mä katson itseäni, niin mulla oli niin kova halu ymmärtää, että mitä musta tapahtuu, miksi näin, miksi mä näennäisesti käyttäydyn järjettömillä tavoilla, kaikilla niillä tavoilla, mitkä mä tiedän, että ei vie kohti sitä, minne mä haluan mennä. Mutta miksi musta kuitenkin tuntuu tältä? Miksi tuntuu siltä, että joku on koko ajan vihainen tai sä oot tehnyt aina liian vähän tai että sä valmistaudut jo siihen, että sun täytyy selitellä, että sua ei kuitenkaan ymmärretä. Niin samalla kun mulla oli hyvin suuri niin semmoinen tarve ymmärtää itseäni, niin mut puuttui se sparripari. Et sitten taas toisaalta, jos mä mietin niin kuin esimiehiä ja muuta, että kun siinä se niin kuin ihan tunteiden kannattelu ja dynamiikkojen kannattelu, että kun mäkin itse harjoittelin ja edelleen harjoittelen sitä, että oppii tunnistamaan itsessä sikiäviä, haastavia tunteita ja sitä, että miten niiden kanssa olla ja miten niitä ymmärtää ja miten niihin löytää sellaista rakastavaa katsetta. Että ne olisi just niissä navigoinnin merkkejä. Mutta miten me hoidetaan tämä sitten työpaikalla, koska me ollaan aina osa dynamiikkaa. Ja se, että mä harjoittelen elämistä tiettyjen tunteiden kanssa, niin eihän se samalla, niin onko se sitten samalla mun niin esimiehen, kun eihän tämmöinen tunnekasvatus, jos nyt mietitään ja itsellensä näkyväksi tuleminen, niin tätä harjoitellaan yhdessä. Mutta kyllähän se vastuu sitten aina siitä toiminnan aspektista on mulla itselläni. Niin. Mutta jos mä vasta harjoittelen ja näen aina sikiä siellä työpaikalla, niin miten lähtee navigoimaan tätä? 10 pisteen kysymys. Nimenomaan. Miten? Toi on tosi jännä, vaikka toi johtajan rooli. Mä jotenkin, onko tämä vanhanaikaista ajattelua? Että kyllä niin kun johtajan olisi, tai se olisi ihanteellista, että johtaja näyttäisi tietyllä lailla esimerkkiä tässäkin asiassa. Ja mä ajattelin, että se esimerkki jotenkin että sen ei tarvitse olla jotain täydellistä. Tulee ihan mieleen se, että no, kuka tahansa siellä työyhteisössä, mutta jos menee maltti, jos sanoo jotain tyhmää, on väsynyt ja tiuskasee, niin esimerkiksi niin kuin äärimmäisen yksinkertainen juttu, että miten me noteerataan se, miten me pyydetään anteeksi. Miten me niin kuin jälkikäteen sitten niin kuin korjataan niitä pieniä säröjä. Tai on ollut joku hankala kokous ja siinä on tunteet kuohahtanut, niin lakastaanko me sen maton alle vai todetaanko me myöhemmin, että olipa, mitäs kaikki voi tämän jälkeen ja niin kuin mitä tarvitte ja onko jotain hampaankolossa, tarviiko joku jotain erikoistukea. Siis niin kuin, nämä on nyt tämmöisiä esimerkkejä, mitä nopeasti tulee mieleen, mutta mä ajattelin, että tuossa se niin kuin ajatus voi olla, että tämä on kauhean idealistista,
Tai sitten voi olla, että me ollaan Linda nyt tässä tilanteessa, missä me nimenomaan halutaan kumpikin omalla tahollamme niin kuin luoda semmoista kulttuuria ja maailmaa sinne työelämän puolelle, missä tämmöisiä asioita voisi ja soisi tapahtua. Mä sanon, mikä on mun semmoinen kauhukuva. Ja mä tiedän, että tämä on varmasti ihan se semmoinen yleisin juttu. Että työpaikalla on joku hankala tilanne ja konflikti. Mm-hmm. Ja sitten esimies on silleen, että hei, menkääs HRlle puhumaan. HR hoitaa tämän. Tai työterveyspsykologi tuolla nimeltä mainitsemattomassa multikansallisessa yhtiössä hoitaa tämän. Eli tavallaan, kelle ulkoistetaan hankaluus ja minkälaisen viestin se niin kuin tavallaan lähettää. Mähän olen ihminen niin kuin ihan niin kuin tavallaan sovittelijana ja sovittelijakoulutuksen käyneenä, nimenomaan työyhteisössä sovittelijana. Mä oon potentiaalisesti se ihminen, joka ulkopuolelta kutsutaan sinne yrityksen sisään nimenomaan ymmärtämään, että mitä täällä tapahtuu. Se ajatus siitä, että se on hyvä rooli ja se on rooli, missä mä haluan olla. Mutta ajatus siitä, että joillain on ongelma, että ne lähetetään jotenkin vähän niin kuin firman ulkopuolelle tai sen yhteisön ulkopuolelle hoitaan jossain jonkun psykologin kanssa se asia. Niin eristetyssä tilassa, pois siitä yhteisöstä, pois siitä yhteisön dynamiikasta, niistä hiljaisista säännöistä. Ja mulla tulee tässä mieleen vaan ihan niin kuin kaikki parisuhteet ja perhesuhteet ja muuta, että vaan se, että sieltä muutama, oire on väärä sana, mutta mä en tiedä, mitä mä käyttäisin sen sijasta. Se on mutta hyvä se, että pari alkaa oireilemaan tai yksi oireilee, niin eihän se kerro välttämättä siitä, että on niin kuin, ja se ei mun mielestä kerro todellakaan siitä, että se on vain yksilön haaste, vaan kyllä siinä on aina se koko yhteisö ja myöskin ehkä laajemmin se yhteiskunta. Jos me mietitään niitä niin kuin tasoja, miten nämä keskustellaan, niin siis mehän ollaan kaikki tätä samaa systeemiä. Että ei ole mitään erillistä, että sinulla on nyt ongelma tämän jaksamisen kanssa. Just näin, joo. Tuohon muuten äärimmäisen mielenkiintoinen skouppi. Mä oon nyt 8 vuotta tehnyt niin kuin ihan täyspäiväisesti terapiatyötä ja muutaman vuoden siinä sitä ennen tälleen niin kuin, pienimuotoisemmin. Mitä mä oon huomannut työuupumuksesta, asiakkaiden työuupumuksesta? Se ei ole koskaan, tai mä en ole törmännyt mun uran aikana, mä en ole koskaan törmännyt siihen, että se olisi puhtaasti vaan jotain, mikä tapahtuu, koska se työyhteisö tai työn kuorma tai vaikka joku työpaikkakiusaaminen tai muu. Uupumuksessa yleensä aina on myös se, että joku siellä omassa henkilökohtaisen elämän ihmissuhteissa ei ole jotenkin semmoista ravitsevaa tai tukevaa tai näin. Ja tämä ei ole nyt semmoista, että työpaikalla voi tapahtua niin kuin mitä tahansa, kunhan vaikka parisuhde on kunnossa. Tämä ei ole sitä, vaan se, että tämä tämmöinen niin kuin yhteissysteemien vaikutus. Että jos mulla on rankkaa töissä ja siellä on joku tilanne päällä, ja sitten mulla ei ole ihan nyt paras mahdollinen tilanne vaikka mun puolison kanssa, niin voi hyvänen aika se niin kuin itselläkin tuntuu, ja mä aina sanon mun puolisolle sitä, että kauhean vastuutus. Hän on ihan uskomattoman iso, ja meidän suhde on ihan uskomattoman iso osa mun työhyvinvointia. Mitä paremmin meillä menee, mitä ihanampi dynamiikka meillä on, mitä leikkisempää ja rakkaudellisempaa meillä on, niin mähän pystyn siis ihan mihin tahansa. Musta tuntuu siltä. Ja selätän niin kuin kaikki haasteet ja näin. Mutta sitten jos meillä on joku konflikti päällä tai muuta, niin mä oon ihan puoliteholla. Vaikka mä tekisin sitä samaa ihanaa, rakasta työtäni samalla osaamisella. Musta se on ollut ihan tosi mielenkiintoinen ilmiö törmätä itse ja sitten törmätä asiakkaiden kanssa myös. Ja tämä menee vähän ehkä tangentille, tai sitten ei. Voidaan palata, mutta siis tämmöinenkin ilmiö on aika uusi juttu, että jos ihmisillä on jotain tosi isoja tilanteita parisuhteessaan, ero tai joku iso uskottomuuskriisi tai jotain tämmöistä,
että ihmiset ottaa sairaslomaa sen takia. Vaan siis pää kainalossa, sydän särkyneenä, aivan niin kuin hirveissä oloissa ja tunnelmissa mennään kyllä töihin. Mutta sitten jos on nuha ja niin kuin tämmöinen tarttuva tauti ja ihminen on niin kuin 90% enemmän toimintakykyinen kuin hittoa niin kuin erotilanteessa, niin jäädään kyllä kotiin ja saikulle. Toki tuossa on se tartuttamisjuttu. Nyt jos ajattelee ihan sitä ihmisen hyvinvointia, energiaa, työkykyä kaikkinensa, niin voi hyvänen aikainen niin kuin vaikuttaa ne meidän priva-elämän ihmissuhteet ja niiden tilanteet, sit, miten ne heijastuu sinne työhön. Ja tässä, nyt mä sanon, tässä on semmoinen kohta, mitä mä haluaisin tuoda enemmän työpaikoille. Että nämä teidän ihmisten, ihan kaikkien ihmisten ihmissuhteet vaikuttaa siihen, että miten ne jaksaa työssä, kuinka luovia, kuinka virtaavia he ovat, mikä se työkyvyn taso on. Että voitaisiko me ottaa ihan tämmöinenkin ajatus, että miten työpaikat, miten työyhteisöt tukee, auttaa vahvistamaan niitä kun siviilielämän ihmissuhteita. Mulla on hyvin villejä ajatuksia tähän liittyen, mutta mua kiinnostaa kuulla, mitä tämä herättää sussa ja siis mulla itsellä nousee se, että tämä on kohti sitä, sitä muutosta, mitä mä itse toivoisin ihan näillä kaikilla keskusteluilla, mitä käyn ja laitan tonne eetteriin, että ihmiset tulisivat itse itselleen enemmän näkyviksi. He oppisivat ymmärtämään heissä itsessään sikiäviä haastavia tunteita ja myöskin niin kuin olemaan. Semmoinen terminä tunnesäätely, se on mun mielestä se jotenkin kertoo vaan niin kuin pienen siivun siitä, miten mä näen, että kuinka iso, syvä sukellus se on omaan itseen. Se, että sä opit katsoon ja ymmärtämään tunteita sillä kaikella skoopilla, mitä ne on tiedonantajina, suunnannäyttäjinä. Että kaikki on informaatiota. Ja nyt jos me mietitään sitä, että me halutaan luoda yhteisöjä, joissa ihmiset on näkyviä itsellensä ja heillä on kapasiteettia kannatella muita, kun he elää, kun he on ihmisiä, niin tämä vaatii mun näkökulmasta hyvin vahvaa kykyä olla itsensä kanssa, kun muissa sikiää haastavia tunteita, kun tulee vastaan tilanteita, jotka herättää pelkoa, ahdistusta. Puhutaan asioista, jotka lähtökohtaisesti ei ole välttämättä kivoja asioita puhua. Kun ihmiset tulee sun luokse hyvin haavoittuvissa tilanteissa, tai haavoittuvina, toi mitä sä sanoit siitä, että sä menet sanoon, että musta tuntuu, että mä en ole tullut nähdyksi, niin sähän oot ihan alasti. Todella. Siinä toisen edessä. Sä oot niin kuin, että tässä mä oon, tässä on tää, mitä nyt tapahtuu. Tää on mulle äärimmäinen riski tulla uudestaan jätetyksi. Ikään kuin, jätetään sen tunteen kanssa yksin, jätetään sen tilanteen kanssa yksin tai sitten se ohitetaan. Niin se, että me pystytään olemaan rakentamassa tällaisia yhteisöjä, niin se vaatii mun mielestä ymmärrystä siitä, että ihminen tietää, että minkä takia, mitä tässä tapahtuu, ja myöskin, että hänellä on työkaluja ja kapasiteettia työskennellä itsensä kanssa niissä tilanteissa, jotta hän voi myös olla kanssasäätelijä. Se on jotenkin niin semmoinen sana, niin, mutta olla sellaisena niin kuin, hermostollisena ankkurina. Ehkä se ankkuri olisi sellainen, että hermostollisena ankkurina niissä tilanteissa, koska mä itse tykkään ajatella, että me ollaan semmoisia äänirautoja ja me värähdellään toistemme kanssa. Ja myöskin se, että
nämä värähtelyt tarttuu. Kyllä. Et tunteet tarttuu, muiden tunteet tarttuu, puhumattomat asiat tarttuu. Ei ole mikään niin kuin, siis salaisuus siitä, että jos on ollut konfliktitilanteessa tai konfliktihuoneessa ja sä tuut paikalle, niin sä tunnet sen, että täällä on nyt jotain on tapahtunut. Ja se, että puhutaanko sitä, että te olette bad vibes, vai puhutaanko sitä, että mun hermosto tunnistaa nyt tästä, että jotain on. Koska myöskin se, että me otetaan koko ajan vastaan tietoa. Se, että mitä meillä on tietoisen mielen tasolla, mitä me analysoidaan ja myös miten me tulkitaan niitä, niin se on ihan oma asiansa. Mutta jos mietitään sitä, että hermosto tulkitsee koko ajan meidän veren pH-arvoa, sydämen sykettä, kinestesiaa, meidän asentoa suhteessa erilaisiin objekteihin, muiden ihmisten katseita, onko sillä kädet nyrkissä, mikä ton toisen asento on, minkä takia sillä ei otsa liiku. Siis tällaisia. Ja sitten meillä on, että koko ajan meidän hermosto tulkitsee sitä kehon sisäistä sekä myös sitä ulkoista tilaa. Niin valtava määrä infoa. Tosi määrä info. Ja sitten se, että mä opin navigoimaan tätä mun omaa mertani, tätä mun omaa vesistöä, jos näin voi sanoa. Ja sitten myös se, että mulla on uteliaisuutta ja armollisuutta olla läsnä sun omassa merenkäynnissä myös sulle. Niin tekeehän tämä, että kyllä tässä tulee vähemmästäkin. Tämä on sitä alkemiaa. Kyllä. Joo, ja tämä on siis niin hyvin sanottu ja niin se, mitä näkyy konkreettisesti ihmisten oireilujen kautta. Tämä on taas semmoinen, että mitä pidempään mä oon tätä työtä tehnyt, niin sitä enemmän on tullut semmoinen, että mikä on edes meidän omaa. Siis, että kuinka vähän me ollaan tietoisia siitä, että minkälaisia, mikä se on se, mitä sä sanoit, se viritysavain. Toi äänirauta. Äänirauta, just näin. Että mitä me ollaan ja mikä summa kaikkea sitä me ollaan. Ja sitten ihan meidän oireet, erilaiset fyysiset, psyykkiset, erilaiset mielenterveyden häiriötilat on sitä, että me resonoidaan sitä yhteisön siis jotain, vaikka puhumatonta. Viitti. Siis mä olin, tällä vielä olin päivätöissä. Hyvät on yrittäjänä versus päivätöissä, mutta mä olin päivätöissä. Ja mä olin 2 viikkoa ennen tätä hetkeä mä olin synnyttänyt ensimmäisen lapseni. Ja sitten mä sain viestin niin kuin meidän niin kuin korporaatiotason esimieheltä, että hän haluaisi jutella mun kanssa. Ja ihmiselle, joka on aina pelännyt potkuja, plus että mulle oli tosi vaikea kertoa jostain syystä työpaikalla edes siitä, että mä oon raskaana. Mä viivyttelin sitä ihan pisimpään hetkeen asti, kun mulla oli semmoinen kokemus, että mä jotenkin ikään kuin petän sen yhteisön, että mä minä nyt vain menen synnyttelemään ja tuon lapsia maailmaan ja olen äitiyslomalla. Että nyt minä jätän nämä pulaan, mä en ole jotenkaan niin kuin tuottava osa, että saanko mä olla äitiyslomalla. No, mä tietenkin panikoin, että mikä tämä voi olla. Ja sitten Jussin kanssa, mun puolison kanssa, niin kuin, hän on hyvä, kun hän on semmoinen niin kuin järjen ääni. Että tämä voi olla niin kuin hyvin todennäköisesti se, että minkä takia kukaan soittaa sulle 2 viikkoa se sun synnytyksen jälkeen. Kuulostaa siltä, että joko ne haluaa antaa sulle ylennyksen, tai sitten, että jos on niin kuin, tosi tasteless, mutta niin kuin antaa potkut. Ja realismi. Että jompikumpi, niin, että mitä tässä tapahtuu. Ja viikon ajan, siis tämä oli semmoista huolikelaa siitä, että apua, että saanko mä potkun, saanko mä ylennyksen. Ja sitten kun se tilanne tuli, ja se puhelinsoitto tuli, siis mähän lähdin
ihan niin kuin tästä hetkestä. Mä en muista siitä puhelusta mitään. Mä muistan sen, että mä vaan mietin, että mä oon ihan ulkona tästä. Että mä en ole paikalla. Kaikki hidastui. Sillä niin kuin mun liikkeet hidastui, mun puhe hidastui ja samaan aikaan tuntuu, että mä en ole tässä. Ja samaan aikaan mä puhun puhelimessa ja sitten mä muistan, että mä katsoin jotain, että onpa sininen taivas ja ihana väri siinä oli lehdet, mutta mulla ei ole mitään hajua, mitä siinä puhelun aikana tapahtui. Ja nyt näin jälkeenpäin katsottuna, jos mietitään meidän erilaisia hermostollisia käyttäytymisvasteita krooniseen stressiin tai tilanteisiin, joihin meillä vaan ei riitä kapasiteetti, niin kuin, missä meillä ei ole kapasiteettia, mihin meillä ei ole kapasiteettia ikään kuin, pitää tai kannatella, niin paljon puhutaan, että taistele tai pakene, tai paljon puhutaan sellaisesta tekemisen moodista, mutta mun mielestä vähemmän on keskustellut sitä, että mitä sitten, kun mennäänkin sieltä toimintakykyikkunasta, sieltä ylärajoilta, niin kuin korkeasta vireystilasta humpsahdetaankin sitten sieltä alarajan alan läpi, tai sen rajan läpi. Ja mulle tämä oli itselle tosi herättävä kokemus, koska mä olin siinä keskustelussa. Ja mä muistan siitä keskustelusta vaan 2 pikkupätkää. Ja koko sen lopun ajan mulla oli olo, että mä olin jossain. Et siinä vaiheessa ne endorfiinit ja dynorfiinit on kyllä, ei niinku tuntenut mitään, mutta oli täysin ulkona siitä. Just. Et myöskin, että saisi niinku siis just suoja, että jos se kuolettava paukku olisikin tullut, että sä saat potkut, niin en olisi kyllä tuntenut yhtään mitään. Niin, aivan. Ainakaan siinä hetkessä. Vielä. Niin. Ja tämä on, että kun mä aloin niin kun ymmärtää ja katsoa näitä erilaisia käyttäytymismallikin on jotenkin semmoinen, että se kuulostaa jotenkin niin kylmältä, mutta niin kun sitä, että miten mä itse toimin ja katsoo sitä hermoston näkökulmasta, niin se, että kyllähän mä olin ihan varautunut siihen, että nyt tulee se blow, että nyt tulee se final blow, ja tämä oli tässä. Että taas sitä, että miten niin kun tätä voisi, tai kuvataan usein niin kuin freeze, että sitten ollaan niin kuin valmiina kuolemaan. Tai tooninen immobilisaatiovaste, ihan millä sanoilla sitä tykkää. Mä tykkään jotenkin siitä etologiasta kumpuavasta ajatuksesta siitä, että sä kuolet, jotta sä voisit selvitä hengissä. Niin, aivan. Niin. Se on uskomaton paradoksi, mutta sitten ihan kun sä sanoit ton jotenkin, että ne on nämä tämmöisiä vähän niin kuin kylmiä kliinisiä termejä. Mä puhun tosi usein siitä, että meillä on tämmöinen teknologia. Meillä on tämmöinen ihmisyyden teknologia, traumaan liittyen tai dissosiaatioon liittyen. Tälle. Nämä on meihin luotuja systeemejä, jotka on vaan suojaamassa. Toikin, niin kuin mitä sä kuvaat, ja toi ihana totta kai niin kuin just niin kuin sun tiedon, sun ymmärryksen kautta nyt tuleva sillä, ja näin siinä tapahtui. Mutta tässä niin kuin, mä näyttäytyy myös se, että mitä enemmän meillä on ymmärrystä siitä meidän ihmisyyden teknologiasta vaikeissa tilanteissa, niin se kohdistuu siihen, että mitä mä voin itseäni ymmärtää, mutta myös, että miten mä voin toista ymmärtää. Ja niin kuin ihan jo tässä, että tämän viimeiset jotenkin 10 minuuttia, kun jokainen ihminen ymmärtäisi sisäistäisi, että aivan niin, tämmöisiä ilmiöitä tapahtuu meillä niin kuin yllättävän arkisissakin kanssakäymisissä tai arkisissa tilanteissa kuin esimerkiksi työpaikalla. Juuri tämä. Nämä ei ole mitenkään erillisiä. Sanotaanko, että jos mä sanon sitä, että mä dissosioin, niin kyllähän se kuulostaa siltä, että onko mä nyt jossain niin kuin pyöreäshuoneessa. Niin. Kun ne oikeasti ne hetket voi olla hyvinkin niin kuin tavallisia hetkiä. Jep, riippuen siitä, että mikä se mun merkitys ja mikä se mun kapasiteetti olla niiden omien pelkojeni kanssa ja myöskin sen itse tilanteen kanssa. Et on niin paljon, mihin me voidaan vaikuttaa, mutta jos toi, mikä sä sanoit, että se, että mitä meistä nousee, niin kyllä ei se aina ole kiinni siitä, että nyt minä tietoisesti tätä asiaa. Ei todellakaan.
Mä sanon muuten tähän väliin, että ja tämän voi leikata pois tai olla leikkaamatta pois. Muutaman minuutin päästä todennäköisesti soi summeri, menen avaamaan lapsoselleni oven, hän saapuu balletista ja hänet on ohjeistettu, että hän laittaa kuulokkeet korviin ja menee kuuntelemaan äänikirjaa jonnekin omaan huoneeseensa ja äiti jatkaa tässä nauhoituksia, niin tiedoksi vain, että jos pomppasen kohta, niin se on tämmöinen. Kuulostaa tosi hyvältä. Ja tiedätkö sä, Elämä mä tapahtuu. luulen, että mä varmaan pidän sen tässä, koska Hyvä. mä oon ihan pitänyt, siis mä oon halunnut pitää ihan tietoisesti, että nämä on tällaisia elämänmakuisia, että samalla lailla mulla on lapset ollut täällä ja koirat on haukkunut ja on ollut kakkavaippaa, että ei tämä ole mitenkään niinku semmoista hirveän erillistä. Siis päinvastoin. Tässä ollaan niinku, kuule, ihan kokonaisena ihmisinä. Tämä, just nimenomaan. Joo, mulla todellakin ajattelin, että mä jätän tämän sulle arvioitavaksi, mutta myös se, että aika ihana, että jos se ei lähde pois, että taas, että miten tämmöinen niin kuin kaikki inhimillistää meitä. Ja sitten semmoinen, taas tuohon työelämäjuttuun, että se, että me jotenkin niin kuin tiedetään ihmisistä, tämä ei nyt liity mitenkään konflikteihin tai muihin, mutta semmoiseen niin kuin työelämän, siviilielämän outoon erillisyyteen, mikä välillä on, että en puhu omista asioistani töissä. En jaa kollegalle itsestäni jotenkin tiettyjä vaikka niin kuin asioita perheestäni tai parisuhteestani tai muuta. Joo, rajat, yksityisyys saa olla, on hyvä ollakin jossain mielessä. Mutta se meidän jotenkin niin kuin ihmisyys, mitä me ollaan ja mitä ihmisyyden jatkumoa me ollaan koko ajan, me tuodaan se meidän vanhemmuus sinne työpaikalle energeettisesti ja me jätetään sitä johonkin niin kuin naulakkoon, kun me astutaan sisään. Sama homma, mennään kotiin, työt jotenkin seuraa meissä mukana. Et jotenkin nämä tämmöiset siirtymät sen, että nyt tässä on työminä, nyt tässä on siviiliminä, niin on mulle ollut ainakin henkilökohtaisesti ihan tosi älyttömiä. Okei, liittyy yrittäjyyteen, haluan olla nimenomaan yrittäjä, mutta se, että mä jouduin, tämä voi olla ihan relevantti tänne keskustelun kannalta, mä jouduin tekemään, tai pääsin tekemään, sain tehdä 9 vuotta sitten semmoisen todella tärkeän päätöksen mun työelämään ja yrittäjyyteen liittyen. Että jos mä en anna itselleni lupaa, ja jos muut ei ole silleen semi-ok sen kanssa, että mä saan olla oma itteni työelämässä. Mä saan olla minun näköiseni terapeutti, tehdä tätä omalla tavallani, oman persoonan kautta, niin mä lähden putkimieslinjalle. Minä en pysty tekemään mitään tällaista ihmistyötä silleen, että mä joutuisin jättää mun ihmisyyden sinne naulakkoon. Ja siis toi on ihana, anteeksi, mun on pakko tarttua tuohon heti, niinku, että ihmisyyttä ei voi jättää naulakkoon, ja sitten myös se, että me kaikki tehdään ihmistyötä. Niin ja tehdään. nyt kun niin että mitä enemmän teknologia kehittyy ja mitä enemmän meillä tulee semmoisia apureita sellaisessa niin kuin ulkoistettavissa olevissa asioissa, niin se huomio kiinnittyy entistä enemmän siihen, että mikä on se mun ihmistyön osaamisen työkalupakki. Ja siihen ei enää riitä mun mielestä, ja nyt heitän tämän ilmoille nyt yliopistoille, että ei enää se johtamiskirjallisuus, vaikka mitä mä silloin aikoinaan, siitä on jo aikaa, mitä mä kävin läpi, niin ei se valmistanut mua siihen ihmistyön todellisuuteen ja siihen tunnetyöskentelyyn, hermostotyöskentelyyn, liiketyöskentelyyn, miten muiden tunteet elää mun kehossa, miten kanssakäydyt keskustelut, ne resonoi vielä leukaperissä tai ne tuntuu jännityksenä kehoissa, että se ei ole vaan mieltä, vaan että se on myös kehoa. Ja se, että jos me halutaan oikeasti, niin että mikä se on se seuraava loikka, niin kyllähän se on se, että me saadaan tuoda näitä ihmistyön oleellisia työkaluja myös sinne organisaatioihin, koska muuten me ollaan tosi kädettömiä sen kanssa, että mitä mahdollisesti teknologia voi meiltä vapauttaa. Mutta jos me ei täytetä, me ei ravita sitä jollain uudella, niin ne lopputulokset on edelleen yhä ihan samoja. Just.
Voi että tulee jotenkin mieleen sellainen anekdootti tästä. Mun mieli heittää mut vuoteen 2008. Kuulostaa hyvältä. Joo, kun mä opiskelin vielä Tampereella ja meidän laitos järjesti joidenkin vuosien välein siis Suomen syyttäjille tämmöisen vuorovaikutuskoulutuksen. Että he tuli useammaksi päiväksi meille laitokselle ja me sitten heitä autettiin paremmaksi vuorovaikuttajiksi ja sitten mä pääsin assistenttina mukaan. Nyt muuten kuulen, että tuolta saattaa toi lapsukainen saapua, mutta mä otan itselleni sitten. Joo, nyt mä menen avaa oven, niin pidän kiinni tästä. Mä voin laulaa täällä odotusmusiikkia. En tiedä, kuuluuko tähän näin. Mä olin että voit tulla myös moikkaamaan tänne, jos haluat. Ei tarvi. Voi tulla moikkaamaan. Siis todellakin voi tulla moikkaamaan, jos haluaa. Hän on niin tottunut siellä, että äidillä on joku tämmöinen meneillään. Se on vaan silleen, että hän tekee omia juttuja. Mutta tosiaan paluu tänne vuorovaikutuskoulutukseen syyttäjille. Hän oli aivan pähkinöinä, että mä pääsen tämmöiseen mukaan. Mä olin niin fiiliksissä, että mut oli siihen valittu. Mä olin silleen, että jes, ensimmäinen asiantuntija, kouluttaja-assistenttirooli. Että nyt ollaan niinku deep into työelämä ja niinku syyttäjät ja kaikki. Oi, että. Täytyy palata, että oliko Jakku? Kynähame ja Jakku. Odotappa ihan takuulla muuten siihen aikaan. Saatte syödä tikkarin? No saat. Ihana tilaisuutta kysyy. hyväkseen. Hän ei ikinä saa syödä tikkariin, mutta äidillä on tuossa vähän podcast meneillä. Ota vaan tikkarit. Noniin. Joo, siis todellakin oli niin kuin silleen, että ai että, mä oon ollut kuitenkin joku huikeat 21-vuotias. Mä olisin, että nyt on näytön paikka, että Suomen syyttäjät tulee muistaa mut tästä urkeaa ura. Sitten mä oon silleen, että jes, mikä mun homma on täällä assistenttina. Ja sitten professori, oikein ihana tyyppi ja kaikki kunnia hänelle. Voin auttaa, joo. Auta vaan. Avata tämä tikkari tässä samalla. Tämä on kyllä mutta niin tämä on siis sarjassamme nyt tämmöinen segway, että jos olette ikinä, jos kukaan on ikinä laittanut mukaan ääniviestejä, niin sieltä tulee kyllä niin kuin, sieltä tulee kaikki. Tämä on niin parasta. Ja kun me laitettiin ääniviestiä sunkaan, niin se elämä tapahtui ja mä olin se, että tämä on niin kuin omalle hermostolle niin sille, että just tätä mä kaipaan, just tätä mä haluan, niin ihan jos mä voin mahdollistaa tämän kanssa. Ja ei tarvitse edes, niin kuin, että ei lähdetä edes niin kuin esittämään, että nämä asiat olisi jotenkin erillisiä, kun ne ei ole. Ja mä huomaan, että se on niin kuin mulle, niin kuin se on ollut ihan semmoinen niin kuin arvovalinta. Ei, mutta siis mä oon kokenut sen semmoisena jotenkin niin kuin jopa resistanssina tai jotenkin semmoinen, että mä haluan tuoda nämä näkyvinä. Että ei ole jotain osaa, mitä mä sammutan, kun mä tuun paikalle, vaan mä tuun kokonaisena ihmisenä. Joo. Ja siinä on ne mulle rakkaat ihmiset ja siinä on ne mulle tärkeät teemat. Ja siinä on myöskin se, että tulen paikalle kakkavaippojen ja onko koira käynyt pissalla ja just niin kuin kaikki tämä tapahtuu, ja siis tämä ei todellakaan tullut mulla mukana vuonna 2008, vaan mä halusin tehdä ison vaikutuksen nyt Suomen syyttäjiin jakkupuvussani. Ja sitten just tämä, että okei, niin mikä on mun tehtävä? Ja sitten professori oli, että sä lasket puheenvuoroja. Että kun nämä tekee harjoituksia, ja nämä tekee tämmöisiä niin kuin dialogiharjoituksia tässä näin, treenataan vuorovaikutustilanteita, simuloidaan syyttäjän ammattiin liittyviä vuorovaikutustilanteita, niin Vippi Vuorikoski laskee tukkimiehen kirjanpidolla, että hänellä oli 6 kommenttia ja hänellä oli 8. Sitten mä olin silleen, miten tämä liittyy mihinkään? Ja se oli ehkä semmoinen, mä en ehkä sitä silloin vielä tunnistanut, mä olin vaan pöyristynyt, että mitä apua tästä on. Mä muistan, mua hävetti niin hirveästi, kun kaikkea tätä hienoa olisi tapahtunut. Ja sitten, no niin, Mippi täältä sitten kertoo, että kuinka monta puheenvuoroa syyttäjä X:llä oli. Sitten mä olin silleen 8. Mä olisin, että tästä ei ole mitään hyötyä kenellekään tämmöisestä niin kuin datasta. Ja mä ajattelin, että vuorovaikutus on niin paljon enemmän kuin sitä, että toi sanoi 7 asiaa ja mä sanoin 8. Ei, mutta sitä voi katsoa, että kuka voittaa. Ilmeisesti. Ilmeisesti tai sitten se, että kuka sai homman perille.
tänäkään kaikista päivänä niinku mä en tiedä, siisteiten. mitä mä laskin ja miksi. Ja mun Joo, täytyy selvittää sitä, miksi? jos joku kuuntelee, joka oli siellä, tai jos mun ex-professori kuuntelee, niin please kertokaa, koska mä heräilen öisin edelleen. No nyt koira tuli tänne, moi, voit tulla sinäkin ruutuun. Hän voi tulla podin kanssa. Hän on suloinen. Mielellään varmasti tulisi. Mutta siis tämä, että se ehkä laittoi kans jonkun semmoisen siemenen liikkeelle siitä, että okei, että jos me puhutaan vuorovaikutustaidoista, niin mistä me oikeasti puhutaan? Mikä on oikeasti tärkeää? Mikä on merkityksellistä? Mihin mä oon nyt joku sen 10 vuotta myöhemmin, tuntuu siltä, että siitä on 40 vuotta aikaa. Mihin mä oon tullut, niin mä oon tullut tosi voimakkaasti siis yhteyden äärelle ja nimenomaan niihin ilmiöihin, mistä säkin puhut, mitä säkin oot opiskellut, että ihan just se, että miten me tässä tilanteessa resonoidaan, miten me koetaan, kun me ollaan yhteydessä toisiimme tässä vuorovaikutustilanteessa, miten me koetaan yhteydettömyys, just tämmöiset entunnähdyksi kuuluksi. Me ollaan ihan eri aaltopituuksilla tilanteet. Mitä sitten nimenomaan työelämässä hyvänen aika? Varmaan yksi yleisimpiä, mitä ihmiset sitten purnaa, on se, että me ei vaan päästä Sirpankaan samalle aaltopituudelle yhtään. Joo. Mitä näissä tilanteissa voisit tehdä, koska kun sä sanoit sen sanan konflikti, ja mä mietin sitä mun ihanaa esimiestä, joka oli varmasti aivan flabbergasted siitä, että mitä toi tarvii. Että mä pääpunaisena huudan, että sä et osaa johtaa mua. Anna mulle, mitä mä tarvin, että mä voin menestyä tässä työssä ja saada ne tulokset, mitä varten minä olen tullut tänne nyt niin kuin tätä hommaa tekemään. Niin siis hän on ollut, niin kuin näin niin kuin jälkeenpäin katsoo, niin miettii, että hän on ollut varmaan niissä tilanteissa, niin kuin sellainen, että mitä tässä tapahtuu. Että toi tulee ja dumppaa tollasen niin kuin kunnon, niin kuin semmoisen roskasäkillisen tavaraa. Ja nyt mun pitäisi jotenkin niin kuin navigoida tämä. Ja sitten myöskin niin kuin antaa tolle jotakin, mitä se sanoo, että se tarvii, mutta ei välttämättä osaa itsekään kertoa, että mikä se, että mehän tiedetään vaan usein niin kuin sillä, että tätä mä tarvin. Mä tarvin isomman palkan, mä tarvin enemmän niin kuin recognition, mä tarvin löyhempiä työpäiviä, huokosempia työaikoja. Mutta sitten mikä se on se, niin kuin se oikeasti? Että kun usein ne asiat, mitkä nousee meillä konflikteiksi tai nousee sinne pintaan, niin eihän ne monestikaan ne ei ole niitä asioita, mitkä oikeasti. Että se on ikään kuin se meidän yritys antaa niille jotain nimiä, Kyllä. kun se kuitenkin se juttu on tosi mutasissa vesissä vielä, ja usein vielä niin lähellä, että me ei itsekään ehkä välttämättä nähdä sitä. Että mikä tässä nyt oikeasti, mikä tässä kirraa? Mikä tässä tapahtuu? Musta on sellainen kuva pitämässä koulutusta liittyen vuorovaikutukseen yhdessä firmassa, ja mä tykkään siitä kuvasta jotenkin. Mä piirrän siihen niin kuin kuuluisaa jäävuorta. Että se jäävuoren huippu, mikä on se asia, mikä niin kuin sanotaan, mitä niin kuin pyydetään, mitä toivotaan, tämä ei toimi. Ainahan siellä on ihan älyttömästi sitä matskua, että mitä täältä kumpuaa. Koska se ei olisi konflikti, ellei siellä olisi. Jos olisi vain asia, joka hoidetaan, jos on vaan joku semmoinen, että hei, tämä ei ole tullut hoidetuksi, voiko tämän hoitaa paremmin? Joo, ok. Eihän se mikään konflikti, se on vain sitten asia, mikä selvitetään. Mutta kun on konflikti, se tarkoittaa, että siellä on jotain, mitä ei tunnisteta, ei sanota ääneen, on sitä hähmäisyyttä vielä sen ympärillä, ja sitten sitä hähmäisyyttä lähdetään purkamaan. No voin kertoa ihan niin kuin sovitteluteknologian, että miten sitä lähdetään itse asiassa purkamaan on se, että tiedetäänkö me yhteinen tavoite, mihin me ollaan tähtäämässä, ja monesti niin kuitenkin työpaikallakin se, että mitä me yhdessä tavoitellaan, mitä tämä meidän tiimi, että vaikka sä ja sun esimies siinä huutotilanteessa, että sä pyydät tärkeää asiaa, niin kuin johda mua paremmin, että mä oon niin kuin hämmentynyt tässä. Mun korvaa se nopeasti kertoo siitä, että teillä ei ole riittävän
jotain selkeää yhteistä jaettua näkemystä siitä, että niin kuin, mitä tässä tehdään, mitä on tapahtumassa ja mikä on se roadmap sinne, joka on semmoinen toteutettava ja mahdollinen ja ymmärretty ja jaettu. Ja siitä, tämähän on maailman yleisin ongelma. On se parisuhde, on se perhe, on se työpaikka. Ja tätähän se just on. Mulla on tulkinta ja käsitys, että me tehdään näin ja tätä, mutta onko se jaettu? Mä käytän pariterapiassa tosi usein tämmöistä termiä, että ootteko te edes samassa parisuhteessa? Ihmiset voi olla 20 vuotta naimisissa, ne on ihan eri parisuhteessa. Sitten käsitys siitä, että miksi parisuhde on ja mitä se on täysin erilainen. Ja se on ihan hirveän hyvä paikka esimerkiksi lähteä, että aloitetaan siitä, että voisitteko te olla niin kuin samassa parisuhteessa, miten te pääsette samaan parisuhteeseen vai pääsettekö? Niin, erityisesti työelämässä nämä näyttäytyy ihan tosi isosti. En tiedä, liippasko sun kokemukseen millään lailla tai miten tämä tämmöinen... Liippas. Ja sitten mulla nyt resonoi se, että just se konflikti minkä kanssa. Että onko mulla ollut jonkinlainen niin kuin ajatus siitä, että mikä se dynamiikka on, että miten tämä toimii, että miten minä toimin, koska paljon tulee, siis jos mä nyt koitan etsiä sanoja tälle, niin on huomannut, että paljon minussa on jotain tosi vanhaa, joka kumpuaa, mä en tiedä, että onko se edes niin kuin vaan omasta elämästä, vaan hyvin todennäköisesti ehkä sitten niin kuin sukupolvien takaa erilaisia tapoja tulkita tilanteet, erilaisia käyttäytymismalleja, erilaisia tarinoita, mihin on syntynyt. Ja sitten mä mietin tällaisia vuorovaikutustilanteita, missä selkeästi on, että minä haluan, mä vaadin tätä, mä tarvin tätä. Ja sitten toinen on sellainen, että okei. Niin onko nämä, että mistä nämä kumpuaa? Että mistä se mun kova tarve, että sä puhuit siitä biologiasta, siitä teknologiasta meissä, että mitä me tarvitaan. Me ollaan yhteyteen syntyneitä, yhteydestä syntyneitä ja me tarvitaan sitä yhteyttä. Mutta myöskin meissä on niitä opittuja, niitä tapoja katsoa maailmaa ja niin kuin tehdä selkeää maailmasta, jotka elää meidän kehoissa ja ne menee niin kuin hyvin alta reidarin, että ne ohjaa niitä tilanteita. Ja kun mä katoin näitä, että se jatkuvasti pintaan nousevat häpeän tunteet tai riittämättömyyden tunteet tai turhautumisen tunteet tai ihmiset ei ymmärrä mua, mun luovuus ei pääse kukoistamaan, mun tarvii aina selitellä ihmiselle, että kun mua ei ymmärretä, näitä mun ajatuksia ei ymmärretä. Niin se, että mä koko ajan ikään kuin palaan näiden saman tematiikan ympärille, eri tilanteissa ja eri ympäristöissä, niin kyllähän se mulle kertoo sitä, että okei, että nyt mä kannan mukanani jotain, mikä toistuu ihmisistä riippumatta ja myöskin ympäristöistä riippumatta, että ehkä se nyt ei ollutkaan se työpaikka tai ehkä se ei ollutkaan se mun esimies, vaan ehkä se olin minä. Joo. Kyllä tämä pistää sellainen, että okei, että mitä nyt? Totta. Ja siis oman työelämän esimerkkinä, että minkälaisessa tähän liittyvässä on vaikka ollut auttamassa yhdessä firmassa, on se, että työntekijä X, just tämä recognition, missä puhuit, että vahva kokemus siitä, että osaamista ei nähdä ja arvosteta, ja on sen tyyppisessä niin kuin johtavassa asemassa, että se on niin kuin tavallaan ihan validi kysymys todellakin ollut hänellä. Ja sitten kun lähdettiin niin kuin kaivamaan syvemmälle, että mitä kaikkea tässä on taustalla, mikä menee yli tämän työpaikan, aivan niin kuin valtavan kusinen tilanne yhdessä aiemmassa työpaikassa, mikä oli jättänyt siis ison haavan, joka lähti nimenomaan sitten tässä uudessa työpaikassa niin kuin oireilemaan sillä, että semmoinen niin tavallaan trauma-ajattelu siitä, että me pyritään ennaltaehkäisemään keinolla millä hyvänsä, että me ei enää jouduta siihen kusiseen tilanteeseen.
mikä me ollaan systeemissämme todella kipeästi koettu. Ja me tehdään kaikkemme. Ja et me ollaan varpaillaan, me ollaan ylitarkkoja Joo. lukemaan semmoisiakin signaaleja siitä, että emme ole arvostettuja tai rakastettuja tai muuta, mitkä välttämättä siinä vuorovaikutuksessa ei niin etteikö ne olisi, mutta ne näyttäytyy meille ylikorostetusti, koska se avohaava tai tulehtunut kohta on siellä edelleen. Ja näitä on ihan hirveän tärkeä tunnistaa tietenkin. Ja tässä on se semmoinen, missä nimenomaan tulee se oma vastuu. Että mä ymmärrän sen mun tarinaa. Mä ymmärrän sen mun tarinan semmoiset kipukohdat, jotka saattaa näyttämöllistyä erilaisissa tilanteissa. Ja aina se, mä oon just tänään itse asiassa puhunut siitä, että kun me huomataan, että joku tilanne toistuu. Joo. Toistuu, luuppaa meidän elämässä. Taas mä oon niin kuin tässä. Että miten tämä nyt minulle tapahtuu? Se tapahtuu siksi, että sinä olet siinä. Mikä on yhdistävä tekijä? Se, että sä oot siinä kokemassa sitä. Mikä niinku, toi on niin, ja mutta toi on sitten taas niin ärsyttävää, koska siis kun mä mielellään ulkoistaisin tämän, sen, että tämä johtaminen on paskaa, tämä työyhteisö on huono, täällä ei ymmärretä minua. Joo. Ja myöskin se, että mä en sano, etteikö näitä olisi. Etteikö olisi niitä narsistipomoja tai etteikö olisi niitä huonoja, niin kuin aidosti huonoja yhteisöjä, mutta myöskin se, että mitä taakkaa me kuljetetaan mukanamme. Ja taakkaa ei sillä niin semmoisessa kaikessa rakastavassa, semmoisessa niin kuin itselle kovin ilmiselvinä olevina, niin kuin, että ne vaan on jotain sellaista, mikä nyt kuuluu tähän. Että niitä vaan tuo sitten uudestaan niihin ihmissuhteisiin ja työympäristöihin. Mutta sitten kun lähteekin katsomaan sitä tarinaa, että mulla saattaa olla niin kuin mielentasolla joku tarina siitä, että mitä mulle on tapahtunut ja mitä tässä on käynyt. Mutta myöskin se, että kuuntelee sitä kehon tarinaa, että jos mulla toistuvasti menee joku tilanne, että mulla menee kuppinurin, tai että jos toistuvasti tiettyjen tilanteiden jälkeen mulla on leukaperät jumissa tai niin kuin niskoja on vaikea kääntää, tai mä huomaan, että siis ihan olen näitä tilanteita nähnyt, että puhutaan ihmisen kanssa puhelimessa ja sitten laitetaan käsi selän taakse nyrkkiin. Täysin huomaamatta. Niin kyllähän nämä on niin kuin meidän kehon viestejä siitä, että mikä on se hermostollinen todellisuus, missä se elää. Että valmistaudutaanko me oikeasti, että mä laitan sen käden nyrkkiin ja nyt, niin kuin, että mä oon valmis mottaseen, mä oon valmis. Ja nyt kun mä puhun näistä, niin kuin, näähän on tosi primäärejä käyttäytymisvasteita meissä, että jokainen tunne valmistelee toimintaan. Et sen takia, että jos mulla on jatkuvasti, että jos mä oon jatkuvasti vittuuntunut tai jos mulla on olo, että mua ei ymmärretä tai jatkuvasti mulla on semmoinen uhma ikään kuin jotain niin kuin tahoa kohti, niin kyllähän se kertoo sitä, että mä oon niin kuin valmis niin kuin taisteleen, mikä ikinä se sitten on. Ja myöskin se, että jos mulla on jatkuvasti olo, että mä oon tehnyt liian vähän tai joku on pettynyt muhun tai mut saadaan pian tästä kiinni tai että mun vaan täytyy nyt tehdä enemmän. Mä oon tehnyt aivan liian vähän, tää täytyy tehdä, mitä mä oon unohtanut olla ja kenelle. Niin kyllähän nämä kertoo sellaisia niin kuin hermoston maisemista, että mulla saattaa olla tietty tarina, mitä mä puhun itselleni, että mitä tämä mun elämä on. Mutta sitten jos me lähdettäisikin katsomaan sitä kehon todellisuutta ja missä todellisuudessa meidän keho viettää päivänsä, niin se voi olla hyvinkin erilaista. Todellakin. Voi että tuossa tulee niin monta assosiaatiota semmoiseen, että mitä tarinaa me kannetaan siellä kehossa suhteessa siitä, että mikä meidän dynamiikka meidän ensirakkauden, eli yleensä meidän vanhempien, ketkä niitä meidän hoitajia on ollut silloin, kun me on oltu pieni, keihin meillä on ollut kiintymyssuhde, niin minkälainen dynamiikka heidän kanssaan? Minkälainen dynamiikka mulla on ollut, kun mä oon alkanut liittymään ryhmiin? Miten mut on otettu vastaan? Onko mulla alkanut olla ystäviä
koulussa, onko mä päässyt osaksi jengiä, onko mulla ollut itsestään selvää, että tietenkin minä kuulun tänne, vai onko mä taistellut mun tien siihen, että mä olen osa jotain porukkaa. Syystä tai toisista, kaikki näihin liittyvät. Niin kyllähän me viedään noita myös ehdottomasti sinne työelämään, jossa me projisoidaan jotain, on mahdollisuus, että me projisoidaan jotain kesken jäänyttä meissä, suhteessa meidän vanhempiin, suhteessa meidän auktoriteettihahmoihin, miten meitä on nähty ja kuultu, kuinka turvassa tai turvattomia me heidän kaulan oltu, niin esimerkiksi ihmisiin, jotka on auktoriteettiasemassa meihin. Ja mitä siinä dynamiikassa tapahtuu, voi aktivoida meillä ihan valtavasti Ja sitten jotain se ei stressiä välttämättä vaikka. aina ole, niin kuin, kerro mitä sulla itsellä nousee, mutta mä oon huomannut, että sen ei välttämättä tarvi olla edes välttämättä mikään niin kuin just asema, vaan että se voi olla joku semmoinen vaikka energeettinen samankaltaisuus. Energeettinen samankaltaisuus, ehdottomasti merkitysaste jollain lailla, ei välttämättä se, että joku päättää asioita mun yli tai päättää siitä, jatkanko minä tässä työssä vai ei, mutta silleen, että mulla projisoituu joku semmoinen, että toi on jotenkin merkittävä hahmo minulle ja se ikään tässä kuin työnteissä. kategorisoituu samaan jonkun toisen kanssa ja sitten se, niin kuin, se aktivoi meissä sitä vanhaa. Ja toi oli ihana, kun sä sanoit, että mikä haluaa nousta ratkaistavaksi. Koska kyllähän nämä kaikki, niin kuin, että me halutaan elää ilman lasteja ja me halutaan elää haavojen kanssa, jotka arpeutuu. Ja sellainen, että se voidaan alkaa, niin kuin, että me voidaan navigoida, että merenkulussa välillä kastutaan ja välillä osutaan kivikoihin ja karikoihin, mutta se, että näähän on aina myös mahdollisuuksia siihen, että me voidaan ratkaista jotain, mikä kumpuu jostain tosi syvältä, mikä on ollut ehkä hyvin pitkäänkin jo auki. Kyllä. Ja yksi ihan esimerkkinä, mä ajattelin, että voi olla hirveän tunnistettava monelle. Ja mä ajattelin, että voi olla tietty semmoinen niin kuin empatian väline meille työelämässä, ylipäätänsä ryhmissä, yhteistyössä ihmisten kanssa. Teema, mistä ei puhuta edelleenkään riittävästi sen traumaattisuudesta ja sen merkityksestä siihen, miten ihmisten elämä alkaa kuljettumaan. Kiusaaminen. Koulukiusaaminen esimerkiksi. Jossain ryhmässä ulkopuolelle jättäminen ja muuta. Laittaa sellaisia suojamuureja meille sinne työelämään monesti, että miten, just niin kuin tavallaan, miten haavoittuvaisesti, miten auki me uskalletaan, voidaan olla siinä ryhmässä, miten me tuodaan itsemme siihen, miten me suojataan jo varmuuden vuoksi, miten me jätetään näyttämättä itseämme, koska siellä kalvaa ne kokemukset, mitä se mulle on silloin haavoittuvaisessa asemassa, kun mä en ole voinut vaikuttaa, mä en ole voinut poistaa itseäni siitä luokasta. Tilanne on vaan jatkunut niin kuin sietämättömänä. Mun on pitänyt vaan selviytyä jollain lailla, erilaisia selviytymistrategioita, kehittää tietoisesti ja ei-tietoisesti itselleni. Noin me todellakin viedään työelämään. Ja toisaalta se sun esimies on saattanut ton saman tuoda itsessänsä sinne työpaikalle. Hän on voinut olla se koulukiusattu, joka nyt pääsee kompensoimaan jonkun asemansa kautta. Siinä saattaa näyttäytyä jotain energiaa. Se sun työkaveri, sillä voi olla joku tämmöinen dynamiikka, tai se on voinut seurata vierestä jotain tämmöistä, ja se on sille koskaan mielipidettä, tai se on hajuton ja mauton tietyllä lailla, koska se ei uskalla tulla näkyviin, koska se on nähnyt vierestä, miten paskasti voi käydä, jos tulee. Joo, ja sitten toi näkyviin tuleminen vielä, että mä pitkään, niin kuin mä sanoin, ystävän kanssa puhuttiin, että mulla oli pitkään semmoinen olo, että on semmoinen, tiedätkö, koiranpentu, että sä oot koko ajan selällään, näytät mahaa, heilutat sitä häntää näin. Mä oon oikeasti tosi kiva, mä oon oikeasti ihan pieni, mä oon oikeasti, niin kuin, mä en ole yhtään vaarallinen. Mutta sitten taas, jos miettii sitä, että semmoinen se niin kuin terveen aggression, niin kuin terveen aggression tunnistaminen itsessä ja myös niiden rajojen vetäminen ja se turvan tunne, mikä
niin kuin syntyy itselle, kun onnistuneesti pystyy vetämään ja asettamaan niitä rajoja, niin kyllähän se vie meidät pois siitä semmoisesta asemasta, missä meillä on olo siitä, että minä en voi vaikuttaa siihen, mitä minulle tapahtuu. Just. Siispä minä koko ajan kävelen munankuorilla, Kyllä. ettei nyt vaan sattuisi mitään. Kyllä, kyllä. Joo, ja tämmöinen oma elämän esimerkki niin sieltä kouluvuosilta. Meidän opettajat on tietenkin semmoisia tavallaan auktoriteettihahmoja meidän elämässä, tai ainakin pyrkivät olemaan, ja heidän merkitys voi olla tosi iso siinä, että minkälaista, miten se meidän systeemi alkaa sitten, että onko sillä niin kuin psykologisesti turvallinen olo tämmöisten auktoriteettihahmojen kanssa, tämmöisten päättäjien kanssa, vai tuleeko erilaisia selviytymistrategioita. Mulla ei ollut kovin kummonen, itse asiassa todella monessa mielessä niin kuin emotionaalisesti aika turvaton ja huono ala-asteen opettaja. Me oltiin 12-vuotiaita siirtymässä 6-7 yläasteelle, niin hän piti meille sellaisen puhuttelun, että kuvittele, että nyt loppuu sitten niin kuin semmoinen rento oleminen, että nyt kun te siirrytte yläasteelle, niin ellette te viittaa, ellette te tule näkyville, ellette te tuo itseänne siellä niin kuin opettajalle tykö teidän osaamisen kanssa, niin te olette täysin näkymättömiä. Ja niin kuin, että aika kova paine. Unohdetaan. Meitsi on kuunnellut siellä silleen, wow, nyt aikuinen auktoriteetti sanoo mulle tällä lailla. Mitä kävi? Helvetinmoinen ylikompensoiminen. Mä olin silleen, että apua, että nyt tässä on, että sä joudut kadotukseen. Sä joudut jonkinlaiseen kadotukseen. Sä, niin kuin, sä oot näkymätön, ellet sä ole ihan vitun hyvä. Nyt mä kiroilen anteeksi. Sä voit laittaa tämmöisen tohon. En usko, että laitat. Ja siis mä vedin itteni aivan uskomattomalle kiepille ja burnouttiin ja hirveäseen oireiluun ennen kuin 7-luokka oli edes puolivälissä. Siinä oli kaikkea muutakin. Mutta tämä iskostui mulle semmoisena, että aikuinen auktoriteettiasemassa oleva sanoo näin. Mä uskoin sen. Mä aloin toteuttaa sitä ja tilanne oli hetkessä aivan katastrofaalinen. Ja tietyllä lailla se semmoinen, että mä samaan aikaan, mä tykkään hirveästi siitä lausahduksesta, että be so good, they cannot ignore you. Joo. Siinä on paljon hyvää ja kaunista. Mutta sitten kun se menee meidän hermostolle semmoiseksi, että tiput kadotukseen, ellet ole aivan helvetin pätevä. Ja ellet ole koko ajan keskustelun aiheena, ellet ole aina se, joka joo, koska taas tuosta lähtee taas se rentous. Jep. Ja myöskin se, että mä saan vaan olla, mä saan oppia, mä saan olla ja tehdä virheitä. Että myöskin semmoinen se virheen tekemisen pelko, mikä meissä elää, niin mä laitoin siitä Instagramiinkin, julkaisin tuossa, että se tunne, tiedätkö, kun sä pelkäät, että nyt sä oot tehnyt sellaisen virheen, josta ei ole enää paluuta. Mä rakastan, kun sä käytit tuota sanaa kadotus. Että nyt niin kuin, mä menetän kaiken. Mä oon tehnyt sellaisen virheen, mä en ole ottanut jotakin asiaa huomioon. Siispä menetän kaiken hyvän. Niin siis kun oon ollut tuolla ihan kontillaan vessan lattialla. Siis ihan vaan sitä, että se yrjö nousee. Ja myöskin se, että eihän tämä ole mitään semmoinen, että kovin erikoista. Niin. Onhan nämä aika niin kuin siis nämä on täysin universaaleja. Mutta myöskin se, että mikä on se meidän kapasiteetti olla sen kauhun kanssa. Koska niin jos me mietitään sitä, että kun sulla on oikeasti semmoinen, että nyt tämä kaikki lähtee, niin kyllä näitä on joutunut opettelemaan aikuisena. Ai että joo, siis #vessan lattialla itkeminen kautta oksentaminen kautta muuta, koska työelämän joku tilanne. Mä muistan, mä sain semmoiselta auktoriteettihahmolta taannoin aikoinaan vuosia sitten semmoisen vähän niin kuin sähköpostin, joka oli sille ihan hyvää tarkoittava, mutta siis mä menin aivan perspaniikkiin siitä. Ja siis menin tärisemään ja itkemään vessan lattialle pimeeseen. Sitten mun puoliso tulee, mä en ikinä unohda sitä, tulee seisoo siihen
vessan lattialle ja mä olin se, että nyt sieltä tulee empatiaa ja rakkautta ja mua tullaan silittämään. Sitten se oli vaan se, että nyt ylös sieltä. Joo. Nyt ylös sieltä, että nyt hätä ei ole oikeasti tämän kokoinen. Mä olin silleen, että miten voit olla noin epäempaattinen, mutta nyt mä ajattelen, että se oli itse se, mitä mä tarvitsin, niin kuin reality check. Mä olin ihan silleen, että kaikki on menetetty. Sinne meni ura, sinne meni kaikki, eli mittasuhteet lähti ihan uskomattomaksi, osui minun isoon traumakohtaan, todellakin, siksi traumareaktio. Mutta sitten mulla oli onneksi ihminen siinä, oli ja ylös sieltä. Mutta toi on myös myöskin se, että kun on se luottamus ja sitten myöskin on se kaista on laaja ja sä tiedät, että se toinen haluaa sulle aidosti hyvää, mutta jos se olisi tullut joltain toiselta henkilöltä, niin tämähän olisi voinut olla taas sillä tavalla, että se vie entistä enemmän vaan sitten sinne, niin kuin, mä olen täysin yksin, mä olen erillinen. Tästä ei tule, niin kuin, että mä olen menettänyt kaiken, minua ei enää ole. Ja nyt, niin kuin, että se huoli vaan lähtee jotenkin laukalle. Kyllä. Ja sitten jos mä mietin sitä, niin kuin semmoinen yksi asia, sä puhuit kiusaamisesta, toinen on myös alkoholi, mikä mulla niin kuin, tuntuu, että sellaisen, niin kuin, jos on elänyt kosteissa ympäristöissä ja on oppinut siihen, että niin kuin ihmiset ympärillä on ennalta arvaamattomia, niin kyllähän siis semmoinen se, voisi sanoa läheisriippuvaisuudeksi tai myöskin tällaisia ihan kompensaatioita, että, niin kuin, että kuinka tällaiset näyttäytyy meillä työelämässä. Jos me mietitään, että Suomi maailman onnellisin kansa, myöskin sen perään sitten tulee heti nämä alkoholitilastot, niin kyllä tämä kertoo aika myöskin semmoista niin kuin raadollista kuvaa siitä, että minkälaisia haavoja moni meistä kantaa niin kuin siellä kehossa, ja jotka tulee meidän mukana työpaikoille, ne tulee meidän mukana ihmissuhteisiin. Nehän on, ne on meissä, ja niin kuin sä sanoit hyvin, että ellei ne nouse ratkaistavaksi, niin eihän ne voi ikinä parantua, koska ellet sä niin kuin opi antamaan itselle sitä, mitä vaille sä olet jäänyt joskus. Just. Niin jonkun täytyy muuttua. Ja jotta sä voit muuttaa sen, niin sun täytyy tulla ensin tietoiseksi siitä. Ja sitten tietää, että mitä mun tarvii tehdä toisin. Niin on tää niinku, että jos puhutaan, että vaan jotain duunijuttuja, niin nämähän on ihan niin kuin elämän ydinkysymysten äärellä. Kyllä. Ja kaikki on niin kietoutunutta, tunnistettiin me sitä tai ei. Voi vitsi, heti kun sä sanot tämän niin kuin kosteet ympäristöt, lasinen lapsuus, mikä on ihan valtavan monen suomalaisen valitettava todellisuus, niin alkoholismitutkija minussa on heti silleen, että ai vitsi, tehdään joskus podcast tästä teemasta, että olisipa muuten tärkeää. Joo, ja sitten tämä myöskin... on niin iso tärkeä aihe. Ja sitten nämä kaikki, että jos me mietitään tällaisia, että me ollaan nyt kosketettu tässä meidän keskustelussa aiheita, kuten perfektionismi ja munankuorilla käveleminen, ja vähän ollaan puhuttu riittämättömyyden tunteesta ja häpeästä, menettämisen pelosta. Ehkä se on se tulemisen pelosta. Joo. Niin on nämä sellaisia asioita, että nämä on niin isoja teemoja, että se, että meillä tulee ymmärrystä siitä, että miten me voidaan lähestyä näitä ja miten me voidaan ottaa näitä, niin kuin oppia katsomaan näitä asioita itsessämme uteliaisuudella, niin kyllähän se muuttaa maailmaa tosi paljon. Se muuttaa maailmaa tosi paljon, mutta tulee ihan mieleen kaksi tämmöistä, että se, että ymmärtää, että ihmisillä on erilainen temperamentti. Me synnytään erilaisilla virityksillä ja asetuksilla hermostollisesti, joihin me niin kuin, ei voida oikeastaan vaikuttaa juuri yhtään. Me opitaan elämään sen todellisuuden kanssa ja toimii sen todellisuuden kanssa, mitä me ollaan sieltä viritykseltämme. Mutta se temperamentti yhdistettynä siihen, että mikä se meidän niin kuin, tarina on, mikä on meidän ihmissuhteiden tarina laajalti, niin nämä kaksi asiaa vaikka työelämässä, niin voi hyvänen aika,
ihan jo ottamalla huomioon sitä, että jokaisella meistä on täysin erilainen tämmöinen, ja sitten me tässä pyritään toimimaan parhain mahdollisin konstein, strategioin, navigointivälineistöin yhdessä saamaan aikaiseksi jotain. NASAssa ollaan onnistuttu niin kun lähettämään ihmisiä avaruuteen, että ollaan saatu semmoista yhteistyötä aikaiseksi, että ollaan näin pystytty tekemään. Me pystytään sairaaloissa pelastamaan ihmishenkiä, me pystytään tekemään terapiaa, me kasvatetaan lapsia tuolla, siis niin kuin, että me tehtaissa tehdään jotain uskomattoman monimutkaisia asioita, niin kaikkea sitä niin kuin teknistä pintaa, mutta sitten siellä ne ihmiset sitä tekee, ja ne ihmiset on siellä vuorovaikutuksessa, ja ne ihmiset menee kotiin kiroillen tai fiiliksissä, ja tulee sieltä kotoa kiroillen tai fiiliksissä sinne työpaikalle, niin siinä tämä himmeli on. Joo, ja käy siellä kaupan kassalla ja puhuu lapsillensa ja puhuu läheisillensä. Ja, että jos me pystytään niin kuin, tuomalla tällaista, mä en edes tiedä, mikä tämän oikea sana on. Tämä ei ole vaan hermostoymmärrystä. Tämä ei ole ihmissuhdeymmärrystä. Tämä on jotain paljon laajempaa. Mitä tämä on? Tämä on just sitä alkemiaa, minkä sä nimesit. Mutta mä luulen, me keksitään se, että mikä toi termi on, mikä se on se tämän ihmisyysteknologian ymmärtäminen, eikä pelkästään... Ihmisyysteknologian alkemistit. Mutta kun onhan tämä semmoinen, tämä on niin sellaista, tämä on ihmisenä kasvamista. Tämä on itsellensä näkyväksi tulemista. Tämä on tunnetyöskentelyä. Tämä on vuorovaikutus. Tämä on vaikuttamista, koska mehän aina vaikutetaan toisiin. Haluttiin me tai sitä tai ei. Mutta kun tämä on tietyllä tavalla, että jos tälle tielle lähtee, niin siinä on myöskin semmoinen se vastuunoton elementti, että minä haluan, että mä oon valmis katsomaan kaikkea sitä, mitä mä oon ehkä pitänyt, mikä ehkä inhottaa mua, mitä mä en siedä itsessäni, mitä mun on vaikea sietää muissa. Ja mä lähden katsomaan sitä asiana, joka haluaa tulla ratkaistavaksi. Just. Että jotain, joka on kuormittanut tosi pitkään ja estänyt mua tulemasta esiin ja elämästä sellaisella keveydellä. Niin, että mä oon valmis niin kuin tutustumaan siihen, mitä siinä on, ja että mulla on myöskin ymmärrystä ja työkalua lähteä tarkastelemaan näitä ilmiöitä. Ja sen takia mä oon itse tykännyt tuosta niin kuin hermosto ja tunne niin kuin sen neurobiologisen aspektin tuomisesta liiketoimintaan, kasvuun, johtamiseen, koska se antaa ikkunan ihmisyyteen ja niin kuin hyvin vanhaan biologiaan meissä, että meidän ei ikään kuin tarvi astua sen oman ihmisyytemme yli tai koittaa astua sen biologian yli meissä, vaan että me saataisiin tuotua nämä yhteen, että me ollaan kokonaisina ihmisinä, missä ikinä me oikeasti edes ollaan. Just näin. Ja kymmeniä tuhansia vuosia vanha hermosto modernin ihmisen elämässä. Siinä on todellakin lainalaisuudet. Siis mäkin ajattelen sillä, että tämä on niin hyvä, että jos on jotain lehtihaastattelua tai muuta, ja sitten on aina tämä, että mikä sun titteli on, ja niin kuin, mitä sä teet työksessä, ja sitten mulla on se, että olen sitä ja tätä ja näin, ja tämmöinen tagi tähän. Mutta sitten mä ajattelen niin pohjimmiltaan, että mitä mä oon ja mitä mä haluan olla, on semmoinen niin ihmisyyden syvyyksien ymmärtäjä ja tutkija, ja sitten niiden syvyyksien ja kerroksien ja teknologioiden tulkkaaja ihmisille, jotta me ymmärretään niitä paremmin. Et olla vähän niin kuin siltana siinä välissä ja pyrkiä löytämään sellaisia sanoja ja mielikuvia ja esimerkkejä, joiden kautta me päästään sitä niin tunnistamaan ja ymmärtämään. Ja on se sitten pariterapian vastaanotolla tai on se sitten organisaatioissa, niin
jälleen kerran, mistä lähdettiin liikkeelle, niin kuin ne samat lainalaisuudet niin isosti. Ja sitten mä ajattelin, että ilo on mun semmoinen jotenkin niin kore. Mä olen tosi iloinen ihminen, musta ilo on hirveän tärkeää. Suomessa se on äärimmäisen ohitettua, mutta mikä ilo siitä tulee oikeasti, kun me ymmärretään ja opitaan ja niin kuin sen löytämisen riemu ihmisyyden, oman ja muiden ihmisyyden äärellä. Ja sitten se, kun asiat alkaa niin kun selkeytyyn, lutviutuun, kun me ollaan sen löytämisen ilon äärellä sen meidän jaetun ihmisyyden kanssa, siinä meidän dynamiikat, mistä tahansa. Se on se tähtihetki. Ne on niitä tilanteita vastaanotolla tai ihmisiä auttaessa, että mä oon silleen, että jös, tämä on maailman paras työ. Ja näin me oikeasti luodaan radikaaleja yhteisöjä, koska mä oon tullut siihen lopputulokseen, että kaikista mullistavin juttu, mitä me voidaan tehdä, on nojata iloon ja luottaa keveyteen. Se on niin radikaalia. Siis just näin. Et me voidaan, että me luodaan yhteisöjä, jotka on oikeasti näkyviä itselleen. Et onhan tämä oikeasti todella mullistavaa, että kun musta tuntuu, että entistä enemmän ihmistyön ammattilaiset, johtamisen ammattilaiset ja ihan niin kuin asiantuntijat, jotka haluaa ymmärtää itseänsä, niin ei tämmöinen keskustelu, ei tämä ole vaan itseymmärryksen väline, vaan tämä on siis kansantaloudellinen ja kulttuurinen juttu, koska tämä vaikuttaa oleellisesti siihen, että miten me otetaan ihmisyys huomioon. Kyllä. Työpaikoilla, organisaatioissa, vanhemmuudessa, kumppanuuksissa, ystävyyksissä, romanttisissa suhteissa. Niin on tämä tosi mullistavaa, että jos ihmiset entistä enemmän lähtee tutkimaan sitä, että mitä nämä on nämä asiat, mitä musta nousee. Miksi? Kyllä. Mahdollisesti miksi, koska ainahan sitä ei edes tarvitse tietää. Mutta myös, että mitä mä voin tälle asialle tehdä. Ja nyt erittäin painava virke ja jotenkin semmoinen, että nyt mennään niin siihen semmoiseen myös ytimeen, että miksi mä tätä teen ja semmoiseen niin kuin arvopohjaan. Ja se tulee ihan jo siitä, että hyvän aika meidän pitää yhdessä pelastaa tellus. Meillä on ihan semmoinen pieni. Ihan pieni tämmöinen, että hyvänä aika, että meillä on tämmöinen niin kuin ihmiskunta, mikä meidän pitää pelastaa niin kuin tuhon tieltä. Ainoa, mitä me voidaan tehdä, on se, että me tehdään yhteistyötä. Ainoa, mitä me voidaan tehdä, se on se, että meillä on yhteinen jaettu niin kuin humaani tavoite. Ja tiedämme konfliktien määrän maailmassa. Me tiedetään tämä niin kuin egojen kalistelu, mitä täällä tapahtuu ja mihin se johtaa uskomattomiin asioihin. Meillä ei ole varaa tähän enää yhtään. Niin sitten se, että mitä enemmän me ollaan niin kuin näiden asioiden äärellä, niin että se on se mun niinku ruohonjuuritason vaikuttajuus myös, että ei niin, että Mippi Vuorikoski voi olla silleen, niinku, että pelastetaan maapallo tälleen, ja nyt mä että tämä on osa sitä semmoista niinku perhosvaikutusta, ja semmoista, että mitä meidän täytyy vaan ottaa huomioon. Että semmoinen vihreä siirtymä, kyllä, kaikessa niinku teknologisessa, ilman muuta, mutta mitä senkin siirtymän takana on, ketkä niitä päätöksiä tekee, ihmiset yhteistyössä ja luoden yhteistä hyvää toivon mukaan, niin ollaan aika hiton diipeissä arvopohjaisissa jutuissa. Ja musta ei näköjään, musta ei saa mun semmoisesta idealistista maailmanparantaja minästä ei saa kyllä nirriä irti millään. Mä kuuntelen ihmisiä jatkuvasti, jotka on silleen, että tai seuraan somesta, että ihmiset on epätoivoisia ja toivonsa menettäneitä, ja silleen, että we are doomed. Mulle sekuntiakaan koskaan ollut vielä semmoinen olo. Mulla on se, että meillä on niin kauan, kun me tässä pihistään, meillä on koko ajan toivoa, että en tule luovuttaan. Mulla ei ole mitään ajatustakaan, että mä luovuttaisin, mutta en tule luovuttaan, että tässä on tämä meidän kaikista isoin taistelu, ja tällä ihmissuhteiden, ihmisyyden tasolla meidän pitää myös
sitä tehdä ja ennen kaikkea se myös tapahtuu. Sieltä seuraa sitten hyvät paremmat päätökset sitten niin kuin vaikka millä kentällä. Mutta että aika suureellista, aika grandioottista, mutta sitten se, että tuolla jossain syvällä se arvo isosti Mutta se on kolkuttelee. samalla jotain niin käytännönläheistä. Todella. Koska kaikki se, mitä me puhutaan tästä, niin kuin täällä, niin kuin, voiko sanoa niin kuin metatasolla, niin näähän näyttäytyy niissä pienissä valinnoissa, niissä Kyllä. hetkissä, miten me ollaan, miten me puhutaan meidän kumppanille, tai miten me puhutaan meidän lapsille, tai miten me ollaan erilaisissa suhteissa, niin näähän vaikuttaa heti toiminnan tasolla siihen, että miten me päätetään ratkaista näitä tilanteita, näitä konflikteja, mutta myöskin se yhteys, että näenkö, että olenko mä erillinen, vai onko mä oikeasti osa tätä samaa systeemiä, joka luo itseänsä uudestaan ja jolla on äärimmäinen kapasiteetti luoda itsensä uudelleen, niin kuin meillä kaikilla on. Niin onhan tämä tällaista niin kuin alkemian oppikurssi. Siinä on tälle podcast-jaksolle tämmöinen pieni nimi. Ihan vaatimattomasti tässä nyt. Mutta siis niin mä huomaan, että me puhutaan tästä ja ollaan tästä puhuttu, niin mä silleen kuplin ja poreilen just semmoista energiaa, mikä mulle kertoo mun hermostosta sitä, että nyt ollaan sen äärellä, mitä mä isoimmin haluan tähän maailmaan tuoda mun osaamisella ja mun ymmärryksellä ja sillä kapeudella ja laudella, mitä se nyt sitten on, niin se, että kiitos tästä mahdollisuudesta saada tunnistaa keskustelun kautta se, että nyt ollaan muuten ytimessä. Nyt ollaan semmoisen oman mission ytimessä ja voi että mä oon utelias siitä, että miten tämä keskustelu otetaan vastaan. Mitä tämä herättää ihmisissä. Joo, ja olisi ihana kuunnella ja kuulla, että mitä ihmisissä herää, niin kuin, että mitä teissä herää, te, ketkä olette päätyneet näille minuuteille asti. Niin, että voitaisiinko me ihan oikeasti jatkaa niin kuin, tätä tällaista niin kuin dialogina, että mitä ihmisissä herää, kun me puhutaan tällaisista, kun me puhutaan, ehkä mä toivon, että me ollaan puhuttu tutuista ilmiöistä, ehkä vähän uusista näkökulmista, tai sitten myös sellaisista ilmiöistä, jota ei ole näillä sanoin vielä sanotettu. Niin olisi ihana kuulla, että mitä ajatuksia teillä herää. Joo, siis että mä oon ihan kielipitkällä, kyllä. Hei, mun täytyy laittaa tähän podijaksoon sitten semmoinen kyselyboksi. Että voisit laittaa, ja sitten mä laitan tämän YouTubeen kanssa, niin sen saa sieltä. Siellähän ihmiset voi käydä kommentoimassa. Siistiä. Joo, ja sitten katsoa, että miten me saataisiin Instassa tämä keskustelu kanssa. Olisi kyllä tosi hyvä. Nyt on kyllä momentumi. Jakaa hyvää. Todellakin. Joo, just näin. Aika on nyt. Kyllä. Ja sitten se semmoinen huomio, mitä mä oon nyt tehnyt ja mihin mun puolisoni on mulle niin kuin terottanut, että mä oon edelleen vähän siellä vuodessa 2007, jossa ne päättäjät, johtajat, esihenkilöt, muut on 60-vuotiaita miehiä. Edelleen on. Mutta mä olen tullut nyt myös siihen tulokseen, että mä oon nyt 38-vuotias. Miten riemullista, että päättävissä asemissa on enemmän ja enemmän vaikka nuoria naisia, nuoria ihmisiä, täysin freshillä näkemyksellä siitä. Toki 60-vuotiaat miehet voivat olla, ja monesti onneksi ovat, mutta varmaan kaikki saa kiinni, mitä mä tarkoitan, että meidän koko ajan meidän työelämä muuttuu, uudistuu. Moniäänisemmäksi. Se, mitä mä kuulen tuossa, on se moniäänisyys, se, että meillä on moniäänisiä hallituksia, meillä on moniäänisiä työyhteisöjä, meillä on kykyä ja ymmärrystä kuulla erilaisia ääniä, ottaa vastaan erilaisia näkökulmia ja löytää se rauha siinä, että okei, vaan siksi, että tämä herättää mussa suuria tunteita, että tämä tuntuu pelottavalta, mua suututtaa, tämä uhkaa mun maailmankuvaa, tämä herättää, tämä osuu mussa johonkin kipeäseen paikkaan, niin sitä ei tarvitse pelätä,
vaan että se voisikin olla se, että hei, että ihanaa, että joku uusi asia nousee nyt ja tämä vaan tekee mun omasta elämästäni kevyempää, koska sitten jos sulla on koko ajan joku, että joku koskettaa siihen haavaa, vähän repii sitä rupeaa ja tällainen näin, niin siis sehän on tosi raskas, se vie tosi paljon energiaa tai sitten sä koko ajan suojaat. Että miten tässä ninjaillaan, ettei kukaan pääse koskeen tähän. Se vie tosi paljon kaistaa, niin kuin sä hyvin sanoit, se vie tosi paljon energiaa ja se estää meitä olemasta tässä ja tekemästä niitä päätöksiä tulevaisuuden minästä käsin, vaan se on sitten jotain vanhaa meissä, jota me toistetaan. Ja kyllä mua ennemmin kiinnostaisi katsoa, että mitä uutta me voitaisiin olla luomassa sen sijaan, että me toistettaisiin vanhoja. Se on vähän niin kuin nähty jo. Vanhaan nähty. Vanhaan todellakin nähty. Ja sille, että ihana jotenkin sille, että tässä me ollaan tässä keskustelussa luomassa jotain ajatuksen siementä. Nyt me ei vielä tiedetä, että ketä tämä koskettaa. Mitä vaikutusmahdollisuuksia hänellä on. Minkälainen asia tässä voi lähteä tästä keskustelusta pelkästään niin kuin versoamaan jonkun mielessä, joka lähtee versoamaan isommin vaikka siellä työyhteisössä tai missä tahansa yhteisössä, ja sen taas se niin kuin vaikutus. Mä aina ajattelen, että jos yhdessä ihmisessä tapahtuu jotain, tulee joku jostain keskustelusta, mihin mä vaikka osallistun tällä lailla, tai jotain, mitä mä saan tuoda maailmaan, niin yksi sana tai yksi lause, jos on merkityksellinen, jos lähtee versoon jotain hyvää, niin mä oon tehnyt mun työn. Siinä on niinku se, että se riittää, ja sen sitten perhosvaikutus voi olla yllättävän iso. Joo, niin, ja just se perhosvaikutus, että vaikka se tuntuu todella, se voi tuntua niin kuin, että apua, mä teen tosi vähän, mutta se, että jos me opitaan, niin kuin mitä enemmän me opitaan kasvamaan itseksimme, tai mikä se oikea sanamuoto on, itse niin kuin kasvamaan siihen kaikkeen, mitä me oikeasti ollaan, niihin kaikkiin sävyihin, ja katsomaan uteliaisuudella ja hyväksyvällä katseella niin kuin muita, niin siis tämähän, kun yhdessä ihmisessä tapahtuu muutos, niin siinä on siis se vaikuttaa kaikkiin hänen ympärillä. Kyllä. Ja sitten jos meillä on monia ihmisiä, ketkä tekee tätä samankaltaista itsealkemiaa eri konteksteissa, niin siis eihän tämä auta muuta kuin vaan muuttua. Niin. Se tulee muuttumaan joka tapauksessa, sehän on fakta. Näinpä, vähän niin kuin itsestään, koska tämä on tämä teknologia, tälleen tämä toimii. Ja että mä oon tosi inspiroitunut. Mippi, kiitos tästä. Kiitos ihan tosi paljon. Tämä oli ihan mahtavaa. Ja me jäämme odottamaan, että mitä tästä kumpuaa. Joo, todellakin.